Ja tervetuloa tuijottelemaan kolmatta jaksoa ovien tekemisestä. Tässä ruvetaan nyt tekemään ne pariovien itse ovet ja niiden kehykset. Että kehyspuita pitää työstellä, että niistä saadaan lujat ja semmoiset asianmukaiset, että ne ei kovin linksaa. Työstöt tekkiin tuollain jiirisirkkelillä. Siihen kerron tuossa myöhemmin syyn, että en ruvennut jyrsintä hakemaan. Olisi ollut montakin työvaihetta, minkä olisi voinut jyrsimellä tehdä, mutta päätin nämäkin nyt toteuttaa tällä lailla. Sanotaanko tämmöisillä tavanomaisilla työkalluilla, mitä löytyy melko moneltakin rakentelijalta. Ei käytetä puusepän vehkeitä. Siinä sitä nyt sitten nylkytetään siivu kerrallaan pois ja kohta nyt kerron sitten seuraavan vaiheen, mitä nulle tullaan tekemään. Siinä olisi nytten kalikat, eli ovilehen vaakapuut, niin ajeltu tuolla jiirisirkkelillä nyt tavallaan nuo tapitukset. Vähän näissä on pieniä heittoja, tuli kun on roskaa välissä pöydällä ja muuta, mutta oikeastaan se voi olla jopa hyvä, että siinä on vähän karkeutta, niin siihen liima tarttuu oikein kunnolla kiinni. Eli nyt pitää alkaa sitten kaventamaan näistä noin 15 milliä pois ja sitten vähän lyhennän tuota. Ja seuraavaksi ihan porataan sitten näihin ovilehen pystypuihin, niin tänne tapitukselle tuo kolo 15 millin terällä. Porraan täältä pylväskoneella enveän läpi asti, että ei tuu tuo kalikan tapitusliitos sitten näkyviin tuolta päästä, vaan teen vaan niinku upotuksen tuohon. Ja sen jälkeen sitten liimalla nippu. Mutta nyt pitää alkaa näistä tosiaan kaventamaan vähän pois jo. Muotoilemaan pyöriäksi nämä reunat. Ajelin sirkkelillä tuohon tuommoiset apuuraat jo valmiiksi, niin nyt ei tarvi enää sitten kun tällä niin sanotulla Japanin sahalla tästä sahata. Tämä poikki. Ja täältä muutama veto näin ja vähän väännäyttää, niin se lähtee pois. Mähän joutuu sitten vielä kuitenkin taltalla tässä hipistelemään sieväksi. Vähän helpotusta. Noin. Siitä ne lähtee. Palikka kerrallaan kulkemaan. Mulla oli ajatus, että minä teen näistä kehyspuista semmoset, että minä ajelen näihin uran. Ja niin kuin oven alaosassa, kun on se niin sanottu peili, niin teen uraat sinne ympäriinsä ja laitan siihen sitten vanerilevystä palasen. Ja yläosaan sitten tulee lasi. Mutta minulla ei ole nyt yläjyrsintä oikein tässä käytössä. Kyllä se löytyisi tuolta työpaikan hallilta, kun lähtisi hakemaan, mutta en rupia hakemaan sitä nyt tähän, niin teen sillä lailla, että kiinnitän sen vanerin siihen alaosaan molemmin puolin listoilla ja lasi myös sitten molemmin puolin listakiinnityksellä. Eli en ala ajamaan näihin uria. Siihen olisi, se olisi helpoin tehdä jyrsimellä, mutta en nyt ala sitä tekemään. Että mennään nyt tämmöisellä vähän vippaskonstilla sitten muiden osalta. Seuraavaksi minä alan tästä lyhentelemään nämä tapitukset sen verran lyhyeksi, että ne ei yllä varmaan, mitähän mä sanoisin tähän mitaksi, kuitenkin sen verran, että ne ei yllä läpi tästä pystypuusta. Semmoinen operaatio olisi nyt sitten vuorossa.
Sillä mittakalikalla kun tekee, niin tulee kaikista ainakin saman mittaisen. Sitten on helppo sirkkelillä sipaista pätkä pois. Tässäkin kävi vielä semmoinen homma, että ei nuo äsken merkatut viivat pitänyt paikkaansa, että mulla ei riittänyt tuossa ylväsporakoneessa porraussyvyys ja siinä terässä, niin piti vielä vähän lyhentää noita tapituksia. Mutta tuolla lailla kuitenkin oli ajatus, että ei tuu sen pystypuun läpi se tapitus sieltä näkymään ollenkaan. No niin, tässä nyt on mitoitellut näitä tapitusjuttuja näihin sivupuihin ja merkannut numeroilla tuossa ja porraillut jo vähän reikiä. Ja se on nyt vaan tarkka hakea se oikea paikka, että siitä tulisi suunnilleen säntillisen mallinen, mutta eiköhän siitä hyvää tule. Pitää ruveta porraamaan nyt tähänkin toiseen puuhun näitä koloja, niin saa sitten ruveta liittelemään kehystä nippuun. Tässä nyt piirretään sitten tuohonkin toiseen oveen samaa juttu, että noille tapituksille ne omat paikkansa. Se on aika tarkka mitoittaa, että ne ei kovin vinksota vinoissa. Ja tulisi ikkunaruuvuista ja alapeileistä samaan kokoiset keskenään. Ne kuitenkin on niin vierekkäin ne ovet siinä, niin se on tympiä, jos ne kovin hammastelee ja pykältelee. Oikeastihan tämmönenkin tapitus tehdään semmoisella ketjutaltalla, että saadaan suorakaiteen mallinen tuo upotusreikä tuohon. Mutta niin kuin sanoin aikaisemmin, niin tehdään tämmöisillä tavanomaisilla puutyövehkeillä nämä, niin ihan tuolla oksaporalla porataan pyöriä reunaiset aukot. Litli oksapora hoiti hommansa ihan mallikkaasti. Tarpeeksi tarkkaa tuli meikäläisen makkuun tuosta työjäljestä. Vielä tarkemminkin olisi voinut tehdä, kun olisi puristanut kunnolla kiinni nuo tuohon penkkiin. Mutta olin sen verran viksu, että tein sen tapituksen pikkusen liian paksuksi, eli en mennyt ihan 15 millillä, vaan jätin vähän siihen työstövarraa, ja kun tiesin, että tuo poraa jonkun verran tietenkin hakkee, niin siihen voi tulla välyksiä muuta. Tärkeintähän se on, että tuon saisi suhteellisen tiukaksi tuon tapituksen. Tässä minä sitten jykerän nyt taltalla nuo poraan jättämät hyppyrit tuolta väliltä pois. Mennään tämmöisellä ihan perinteisellä menetelmällä, eli taltalla. Sittenhän se on se H-hetki. Kaikki kokeili ensin nuo tapitukset kuiviltaan, että ne passaa kuitenkin yhteen ja ei muuta kuin liimat väliin ja puristinta perään, niin siitä ne alkaa tarttumaan sitten nippuun. Sopivan timmit tuli kyllä noista työstöistä, että tuolla liiman kanssa kun puristimella nitkutti, niin ne kyllä haki paikkansa. Tässä vaiheessa sitten piti ristimitta tietenkin tarkistaa, että se pitää kutisa. Ja sitten alkoi epäilyttää tietenkin omien liitosten teko, että kestääkö ne miten, niin tein sitten semmoisen päätöksen, että mitoitan vielä tuohon tapituksen kohdalle paikat ja porraan 8 millin reijät ja
painan liiman kanssa puutapin niihin. Että se lukittee tuon liitoksen. Ei ainakaan pääse karkaamaan siitä. Ja reikiä en porannut läpi asti tuosta ovesta, että ne ainoastaan jää niin kuin toiselle puolelle näkymään nuo tapit. Ne sitten peittyy kuitenkin, kun nämä maalataan valkoiseksi nämä ovet, niin ne ei jää näköisellekään siitä mitenkään. Tämä ovikehysten tekeminen alkaa olemaan nyt tässä ja seuraavassa katsotaan sitten noita oksalakkaushommia ja tasoituksia ja varmaan mietitään noita lukkopesien työstöjä. Tässä oli aika paljon näissä lankuissa vielä noita pihkataskuja ja puuttuvia oksiakin, että niitä saa hieroa sitten ihan urakalla piiloon. Joitain kohtia piti ihan tehdä niinku paikkapalasella. Niistä sitten ensi kerralla lisää. Kiitoksia kun katsoit videon ja pysyhän kanavalla. Jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin paina tillaan nappia ja kommenttia saa tietenkin jättää ja pitää jättää. Niitä on mukava lueskella. Ei muuta kuin naputellaan nämä ja sitten seuraavaa videoa oottelemaan.